olisi niin kuin havaittu tai tiedetty, koska se 2004 verouudistuksen yhteydessä oli erittäin syvällisesti läpikäyty. Mä uskon, että Hetemän työryhmä ja sen, että ainakin tuntee sen erittäin tarkkaan, että se jätti tähän hyvin ikävän maun. Ja sen tiimoilla monia näiden perheiden nimiä lueteltu ilman, että ei heistäkään ole sellaista kohtelua itselleen toivonut tai esittänyt. Ja se olisi ollut myös korjattavissa kyllä kohtalaisen kevyellä järjestelmällä, jossa ikään kuin sen loppuosingon saajan kohdalla olisi katsottu ikään kuin läpivirtauksena, mikä osa osingoista tulee sieltä pörssiyrityksestä, ja siihen olisi voitu määrittää vero, joka olisi tehnyt sen oikeudenmukaisesti. Et nyt tässä vähän niin kuin syyllistettiin monta sellaista tahoa, jotka tekee meidän elinkeinoelämää hyväksi erittäin paljon työtä, ja vähän niin kuin kyseenalaistettiin koko holding-järjestelmä, joka on tärkeä osa meidän elinkeinoelämän rakennetta. Mutta tässä on näitä voittajia ja häviäjiä, arvioitu. Mä ihmettelen sitä, että kukaan ei kiinnittänyt huomiota siihen, että ylivoimaisesti suurimmat voittajat tässä ulkomaiset osingot osakkeenomistajat. Meidän osingoista, Suomesta maksetuista osingoista yli puolet maksetaan ulkomaille. Ja he saavat tämän yhteisöveron kevennyksen täysimääräisesti hyväkseen, mutta heillä osinkoverotus ei kiristy miltä osaltaan. Ja koko osinkoverotuksen kiristys kohdistuu kotimaisiin suomalaisiin kasvollisiin omistajiin, joiden odotetaan työllistävän, investoivan, auttavan talouskasvussa. Heitä tässä on niin kuin syyllistetty. Monet perheyritykset kokee, että he ovat jotain roistoja tässä, kun on tätä viimeisen kahden viikon keskustelua käynyt. Ja tätä mä en ymmärrä, että tätä isoa asetelmaa tässä, että mihin nämä hyödyt menee ja ketä tässä syytetään, niin tämä on tämä. Mutta ensin, kun tämä ensimmäinen hallituksen esitys tuli, niin tehän olitte hyvin tyytyväisiä perheellisestä liitosta ja hehkutitte sitä kovasti. Kyllä, se olisi kääntänyt yksityisten pääomien suunnan selkeästi riskipitoisen yritystoimintaan, koska sen jälkeen listaamattomien yritysten kohdalla myös omistajien olisi kannattanut panna lisää rahaa omiin yrityksiinsä. Nyt usein se lisäraha laitetaan suoriin kiinteistösijoituksiin ja korkorahastoihin, joissa verotus on kevyempi kuin omasta yrityksestä saatavasta tulosta. Ja itse asiassa se iso kysymys, johon mä toivoisin kyllä nyt myös poliittinen kenttä vastaisi, miltä osin tämä nyt tehty uudistus auttaa niin kuin tämmöisen kasvukynnyksen purkamisessa, ja miltä osin tämä vastaa tähän finanssikriisin ongelmaan, miten saadaan omaa pääomaa lisäyrityksiä. Joo, me mennään siihen, että katsotaan tässä välissä nyt vielä, että mitä on tullut päätettyä, että katsojaksi pääsee mukaan, mutta annetaan vielä Heikki Niskakankaan vastata tähän. Tämä on juuri se väärä logiikka, mitä perheyritysten liitto harrastaa. Eli se kertoo sitä, että kuinka perheiden kannattaa nyt sijoittaa siihen omaan yritykseen lisää rahaa, jos tulee sitten oikeudenmukainen tuotto. Eiväthän nämä varakkaat perheet sijoita mitään uutta rahaa muuta kuin kriisitilanteessa, vaan kaikki rahavirta tapahtuu sieltä yhtiöstä sinne perheeseen päin. Ja silloin ei kannata ruveta miettimään sitä, mitä he sijoittavat sinne, koska ne yrityksen omat varat on kaikessa olennaisessa syntyneet niistä yrityksen voitoista, eikä näistä perheiden sijoituksista. Kysyn professorilta, miten professori arvioi, mistä me saamme sen lisää oman pääoman, jota me tämän finanssikriisioloissa selkeästikin tarvitsemme? Yritysten voitoista. Se on aika hidas tapa. Se on hidas tapa tästä, että meidän pitäisi saada käännettyä tämä suunta. Silloin jos tämän tietyn kasvukynnyksen jälkeen lisäpanostusten verotus on yli 40%, ja sitten jos sijoitat sen passiivisempiin kohteisiin, kiinteistöihin tai korkorahastoihin, maksetaan 32%. Ja se ohjaa yksityisiä pääomia kansantalouden kannalta passiivisempiin kohteisiin. Siksi tämä alkuperäinen esitys oli parempi. Niin, näin juuri tässä kuultiin, kuinka keskustalaiset toinen syyttää siitä, että osinkoverotus on liian löysä, ja toinen syyttää siitä, että osinkoverotus on liian kireä. Eli kyllä tämä hallituksen iso linja siitä, että yhteisöveroa kevennetään, aivan niin kuin professori totesi, ja sillä saadaan sitä kasvua ja rahoitusta sinne yrityksiin aikaan, jolla voidaan työllistää, investoida. Ja sitten vastaavasti joudutaan tietenkin toisessa päässä, eli kun sitä rahaa nostetaan ulos yhtiöistä, niin sitä verotusta kiristetään samassa suhteessa kuin kevennetään yhteisöveroa. Haluaisin kysyä kuitenkin poliittiselta puolelta tätä ulkomaalaisista ja kotimaista omistajien välistä suhdetta. No, jos haluaa Lintilä vastata siihen, sitten mennään eteenpäin. Tietysti mielellään kuuluu hallituksen sen, koska on hallituksen esityksestä kyse. Ja sen verran Katajalle, että kun hän sanoi, että kaksi keskustalaista, niin eiköhän vanhana ei edusta täällä perheyhtiöitä eikä keskustaa. Minä edustan täällä keskustaa. Niin, te olette vähän nyt tässä eri
linjoilla niin sanotusti, mutta hei, mennään nyt eteenpäin. Katsotaan, millainen veromalli oli vielä iltapäivällä voimassa ja miten se nyt muuttui.